Helsinki on tunnettu laajasta kulttuurivalikoimastaan. Helsinkiläiset ovat pääkaupunkiseudun muita asukkaita ahkerampia kulttuurin kuluttajia. Mitä mieltä olet Helsingin kulttuuritarjonnasta? Perheille on kyllä paljon järjestetty kaikkea niin kuin kaupungin toimesta, että semmoisissa käydään paljon. No mun mielestä täällä on kyllä tosi laajasti ja erityyppistä kulttuuria, että olen tosi tyytyväinen siihen, mitä täältä löytyy. Sitä saisi olla vähän enemmän mun mielestä. No mun mielestä täällä on ihan hyvää tarjontaa. Mistä kaikkialta saat tietoa Helsingin kulttuuritapahtumista? No mä kyllä eniten ehkä somesta kattelen. Facebook-tapahtumista on usein jaettu jotain ja sitten täällä on näitä kaikennäköisiä näitä ilmoitustauluja, niin niiltä sitten tulee välillä bongattua. Lehdistä ja somesta aika lailla. Esimerkiksi Sibelius Akatemian, jos nyt on oopperoita opiskelijahintaan, niin esimerkiksi niiden sähköpostilistalta on semmoisia tietoja ja muita tämmöisiä ehkä niin kuin omia reittejä. Tai sitten ihan ystäviltä kuulee jostain. No sähköpostiin tulee suurin osa, mistä mä sitten varailen lippuja. Ja sitten ihan katumainoksista. Bussipysäkiltä viimeksi pongasin mainoksen, mihin ollaan menossa teatteriin. Mitä mieltä olet Helsingin kulttuuritapahtumien hinnoittelusta? En itse ainakaan hinnan puolesta ole joutunut jättää mitään väliin. Tosi kallista. Tänä vuonna on jäänyt kaikki niin kuin näkemättä. Hinnat on noussut ihan valtavasti, että joutuu harkitsemaan mihin raskii mennä. Että vähän on kallista nykyisin. Mä en ole käynyt missään, mikä olisi mitenkään, kun maksaisi mitään. Mä oon käynyt kaikissa, mitkä on ollut ilmaisia, että sopii, sanotaan näin.